Moi kaikille! Olen Kari Jyrkinen Helsingin kaupungin keskusvaalilautakunnasta ja vastaan kotiäänestyksestä. Tässä PowerPoint-esityksessä käyn lyhyesti läpi kotiäänestystä ja siihen liittyviä asioita, kuten äänestystoimitusta ja asiakirjojen täyttämistä. Tervetuloa katsomaan. Kotiäänestys on tarkoitettu niille Helsingissä kirjoilla oleville äänestäjille, joiden kyky liikkua tai toimia on siinä määrin rajoittunut, etteivät he pääse ilman kohtuuttomia vaikeuksia äänestys- tai ennakkoäänestyspaikkaan. Kotiäänestyksen yhteydessä voi äänestää samassa taloudessa asuva omaishoitaja, jos hän on tehnyt kunnan kanssa omaishoitosopimuksen ja hän on äänioikeutettu Helsingissä. Muu äänioikeutetun perheenjäsen, joka ei täytä kotiäänestykselle säädettyjä edellytyksiä, ei voi äänestää kotiäänestyksessä. Kotiäänestys tapahtuu äänestäjän kotona ja siihen on pitänyt ilmoittautua etukäteen. Kotiäänestyksen toimittavat 2 vaalitoimitsijaa, joista toinen toimii todistajana. Kotiäänestys on asiakaspalvelua, joten se hoidetaan kiireettömästi, kohteliaasti ja asianmukaisella arvokkuudella. Lähempänä ennakkoäänestysajan kohtaa teihin otetaan yhteyttä ja sovitaan ensimmäisestä kotiäänestyskierroksesta ja vaalimateriaalin hakemisesta. Vaalimateriaali haetaan keskusvaalilautakunnan toimistosta osoitteesta Kaisaniemenkatu 3B 15-16. Aineiston hakutilaisuuteen on hyvä varata aikaa puolisen tuntia. Hakutilaisuudessa käydään läpi vaalimateriaali ja kotiäänestyskierros. Tilaisuudessa on mahdollisuus myös kysyä kotiäänestykseen liittyvistä asioista. Keskusvaalilautakunnan toimisto laatii päiväkohtaisen aikataulun, josta ilmenee keiden äänestäjien luokse mennään ja mihin kellonaikaan. Vaalilain mukaisesti äänestäjille on ilmoitettu etukäteen äänestyksen ajankohta 2 tunnin tarkkuudella. Kotiäänestyskierroksella vaalitoimitsija ja todistaja kiertävät yhdessä aikataulun mukaisesti. Kotiäänestyskierrokset alkavat kello 9 ja päättyvät noin kello 17. Kierroksia tehdään sekä arkipäivinä että viikonloppuna. Kierrokset ovat pääsääntöisesti autokierroksia, mutta kantakaupungissa tehdään myös kävelykierroksia. Kotiäänestyskierroksien määrä riippuu siitä, kuinka paljon ihmisiä ilmoittautuu kotiäänestykseen. Kotiäänestyskierroksella on hyvä jakaa työt. Esimerkiksi vaalitoimitsija hoitaa äänestämiseen liittyvät asiat ja todistaja asiakirjojen täyttämisen. Kierroksella noudatetaan äänestäjille ilmoitettuja kellonaikoja. Esimerkiksi jos äänestäjän kotiäänestysaika on kello 11–13 välillä, hänen luonaan on käytävä silloin. Jos aikataulussa ollaan myöhässä, ilmoita siitä keskusvaalilautakunnan toimistoon, jotta voimme tiedottaa äänestäjille mahdollisista viivästyksistä. Jos äänestäjä ei ole paikalla, hänelle jätetään kirjallinen ilmoitus käynnistä, jolloin äänestäjä voi olla tarvittaessa yhteydessä keskusvaalilautakunnan toimistoon. Kotiäänestyskierroksen jälkeen vaalitoimitsija ja todistaja palauttavat yhdessä lähetekuoret ja kotiäänestyslomakkeet keskusvaalilautakunnan toimistolle. Kotiäänestyksessä tarvitaan seuraavia tarvikkeita ja asiakirjoja: leimasin, äänestyslippuja ja ruskeita vaalikuoria, kotiäänestyksen ja omaishoitajan lähetekirjeitä sekä keltaisia lähetekuoria, kuulakärkikyniä, koostutuskynä tai liimapuikko, kotiäänestyslomakkeet, ehdokaslistojen yhdistelmiä ja ohje äänestysmerkinnän tekemisestä sekä näkösuoja. Edellä mainitut tarvikkeet ja asiakirjat saatte vaalimateriaalin jaossa. Äänestäjä on yleensä valmistautunut kotiäänestykseen. Hänellä on yleensä henkilöllisyystodistus valmiina esillä ja ehdokas on usein mietitty valmiiksi. Kotiäänestys etenee seuraavanlaisesti. Ensiksi todetaan äänestäjän henkilöllisyys voimassa olevasta henkilökortista, passista, ajokortista tai kuvallisesta Kela-kortista. Jos äänestäjällä ei ole voimassa olevaa henkilöllisyystodistusta, hänellä voi olla muita asiakirjoja, joista hänen henkilöllisyytensä ilmenee.
Lisäksi paikalla oleva henkilö, esimerkiksi puoliso tai omaishoitaja, voi todistaa äänestäjän henkilöllisyyden. Kun äänestäjän henkilöllisyys on selvitetty, kysy häneltä, onko ehdokas tiedossa ja haluaako hän katsoa ehdokaslistojen yhdistelmää. Sen jälkeen anna äänestäjälle yksi avattu äänestyslippu tekstipuoli oikeinpäin äänestäjän nähden ja ohjeista äänestäjää tekemään äänestysmerkintä ympyrän sisälle ja sen jälkeen taittamaan äänestyslipun. Vaalisalaisuuden turvaamiseksi äänestäjänä on voitava täyttää äänestyslippunsa rauhassa ja muiden katseelta suojassa. Voit käyttää vaalimateriaalin mukana olevaa näkösuojaa, mutta helpointa on kääntää katse muualle, esimerkiksi kääntymällä selin. Kun äänestäjä on tehnyt äänestysmerkinnän äänestyslippuun, hän taittaa äänestyslipun. Sen jälkeen vaalitoimitsija leimaa taitetun äänestyslipun äänestäjän läsnä ollessa. Äänestyslippu on ehdottomasti leimattava, sillä leimaamaton äänestyslippu on mitätön. Kun äänestyslippu on leimattu, äänestäjä laittaa vaalitoimitsijan nähden äänestyslipun vaalikuoreen ja sulkee sen huolellisesti liimaten. Jos äänestäjä pyytää vaalitoimitsijaa sulkemaan äänestyslipun vaalikuoreen, on se tehtävä äänestäjän luvalla ja äänestäjän nähden. Sen jälkeen, kun äänestys on tehty, täytetään kotiäänestyksen lähetekirje. Lähetekirjeeseen voi täyttää etukäteen äänestäjän sukunimen, etunimet, henkilötunnuksen ja osoitteen. Kyseiset tiedot löytyvät kotiäänestyslomakkeen kohdasta ilmoituksen tekijä. Jos täytätte äänestäjän tiedot etukäteen lähetekirjeeseen, teidän täytyy olla tarkkana siinä, että teillä on kyseisen äänestäjän lähetekirje esillä äänestäjän luona. Lähetekirjeeseen tulee seuraavat tiedot. Vastaanottajakohtaan Helsingin kaupungin keskusvaalilautakunta ja osoite. Äänestäjän täydellinen nimi, henkilötunnus, osoite ja allekirjoitus. Äänestyksessä läsnä olevan henkilön eli todistajan allekirjoitus. Aika ja paikka, jolloin äänestys on tapahtunut ja vaalitoimitsijan allekirjoitus. Lähetekirjeen allekirjoittaa aina ensin äänestäjä, sitten vasta todistaja ja lopuksi vaalitoimitsija. Erityisen huolellinen pitää olla siinä, että lähetekirjeessä on äänestäjän, todistajan ja vaalitoimitsijan allekirjoitus. Allekirjoitusten puuttuminen aiheuttaa sen, että äänestystä ei voida ottaa huomioon. Täytetty ja allekirjoitettu kotiäänestyksen lähetekirje ja suljettu ruskea vaalikuori, jossa on leimattu äänestyslippu, laitetaan keltaiseen lähetekuoreen, joka suljetaan huolellisesti liimaamalla. Äänestäjän on voitava koko ajan seurata toimitusta. Kotiäänestyksen yhteydessä voi äänestää myös omaishoitaja, jos hän on ilmoittautunut etukäteen kotiäänestykseen. Omaishoitajan äänestys tapahtuu samalla tavalla kuin kotiäänestäjän äänestys. Ainoastaan hänen kohdallansa täytetään joko oranssinvärinen lähetekirje tai ilmoituskortissa oleva ennakkoäänestyksen lähetekirje. Suosittelen, että käytätte oranssinväristä lähetekirjettä, sillä äänestäjällä ei välttämättä ole esillä ilmoituskorttia. Omaishoitajan lähetekirjeeseen tulee seuraavat tiedot. Vastaanottajakohtaan Helsingin kaupungin keskusvaalilautakunta ja osoite. Omaishoitajan täydellinen nimi, henkilötunnus, osoite ja allekirjoitus. Aika ja paikka, jolloin äänestys on tapahtunut. Vaalitoimitsijan allekirjoitus. Omaishoitajan lähetekirjeeseen ei tule todistajan allekirjoitusta. Omaishoitajan lähetekirjeen tiedot löytyvät kotiäänestyslomakkeen kohdasta ilmoituksen tekijä, omaishoitajan täydellinen nimi ja henkilötunnus.
Omaishoitajalla on sama osoite kuin äänestäjällä, sillä omaishoitajan täytyy asua samassa taloudessa kuin äänestäjä. Omaishoitajan lähetekirjeen tai ilmoituskortin lähetekirjeen allekirjoittaa aina ensin äänestäjä ja sitten vasta vaalitoimitsija. Kuten edellä mainittiin, allekirjoitusten puuttuminen aiheuttaa sen, että äänestystä ei voida ottaa huomioon. Täytetty ja allekirjoitettu omaishoitajan lähetekirje tai ilmoituskortin lähetekirje ja suljettu ruskea vaalikuori, jossa on leimattu äänestyslippu, laitetaan keltaiseen lähetekuoreen, joka suljetaan liimaamalla. Äänestäjän on voitava koko ajan seurata toimitusta. Jos samassa taloudessa äänestävät kotiäänestäjä ja omaishoitaja, kyseisestä paikasta tulee 2 lähetekuorta, jossa yhdessä lähetekuoressa on yhden äänestäjän lähetekirje ja vaalikuori. Sama koskee myös, jos taloudessa on 2 kotiäänestäjää, esimerkiksi pariskunta. Lopuksi merkitään kotiäänestyslomakkeen lisätietoja kohtaan, että omaishoitaja on äänestänyt. Sen jälkeen, kun äänestys on tehty, täytetty ja allekirjoitettu lähetekirje sekä suljettu ruskea vaalikuori, jossa on leimattu äänestyslippu, on suljettu keltaiseen lähetekuoreen, täytetään kotiäänestyslomake. Kotiäänestyslomakkeeseen tulee seuraavat tiedot. Läsnä olevan henkilön eli todistajan nimi ja syntymäaika, päivämäärä ja kellonaika, jolloin äänestys on toimitettu, ja vaalitoimitsijan allekirjoitus. Lisätietoja kohtaan merkitään muun muassa seuraavia tietoja. Omaishoitaja äänesti kotiäänestyksen yhteydessä. Todistaja tai äänestäjän valitsema henkilö on toiminut avustajana. Todistaja allekirjoitti lähetekirjeen äänestäjän puolesta. Äänestäjä on jo käynyt äänestämässä tai äänestäjä ei halunnut äänestää tai äänestäjä ei ollut paikalla. Lisätietoja kohtaan kannattaa merkitä kaikki äänestykseen vaikuttaneet poikkeavat tapahtumat sen takia. Jos äänestäjä jälkikäteen kysyy äänestyksestä, niin voimme kertoa hänelle, mitä on tapahtunut. Äänestäjän avustajana toimii todistaja. Todistaja voi avustaa äänestäjää esimerkiksi tekemällä merkinnän äänestyslippuun tai allekirjoittamalla lähetekirjeen äänestäjän puolesta. Äänestäjä saa käyttää avustajana myös itse valitsemansa henkilöä. Avustaja on velvollinen täyttämään äänestäjän osoitukset tunnollisesti ja pitämään salassa äänestystoimituksessa saamansa tiedot. Avustaja ei saa missään tapauksessa suositella äänestäjälle, ketä ehdokasta hänen olisi äänestettävä. Tarvittaessa äänestäjää avustetaan ehdokkaan etsimisessä ehdokaslistojen yhdistelmästä. Jos äänestäjä ei tiedä, ketä hän haluaa äänestää, ensimmäiseksi käydään läpi puolueet. Sitten kun puolue on löytynyt, käydään läpi ehdokkaat lukemalla järjestyksessä ehdokkaan numero ja nimi. Jos kotiäänestyskierroksella tapahtuu jotakin, mikä vaikuttaa äänestystoimituksen kulkuun tai on epäselviä tilanteita, soita keskusvaalilautakunnan toimistoon joko puhelinnumeroon 09 310 20 005 tai 09 310 133 44. Kotiäänestyskierroksen jälkeen vaalitoimitsija ja todistaja palauttavat yhdessä lähetekuoret ja kotiäänestyslomakkeet sekä käyttämättömät äänestysliput keskusvaalilautakunnan toimistolle. Palautuksen jälkeen saatte mahdollisen seuraavan kotiäänestyskierroksen ja uuden sinetöidyn äänestyslippupaketin. Samalla myös täydennetään vaalimateriaalia. Kiitos kun katsoit PowerPoint-esityksen. Nähdään viimeistään vaalimateriaalin jaossa. Moikka!